ovat uneen vaipuneet kaikki. Ja ei miellytä vai? No, annappas kuule Martta tulla värssy ite, jos osaat paremmin. Sitähän mie arveli, että siellä olajia on kuitenkaan. Kaikkea muuta voit osata kyllä. Jaa, kahtele tätä minun vaatetusta. Mitäs erikoista tässä on? Ratsu vai asepuku 36. Ja katoppas. Oikein nahka paikoilla. Samalla viisiin kuin siukiahteri on nahka. Se on muuten sitten herra korporaali teille tämä sotilasarvo. Jos et sitä sattunut tietämään. Kuulepas Martta. Minä voin kertoa sinulle yhden pienen salaisuuden, mutta tästä ei sitten huudella. Näin meidän kesken. Naiset on aika hulluna uniformuuni. Mutta siitä ei huudella sen enempää. Tiedät omana tietonsa. Se on meidän salaisuus. Mutta minulla on kuule Martta tänään syyni pitää tätä pukua päällä. Minä ajattelin tehdä vähän kunniaa Suomen hevoselle. Kiitos Suomen hevoselle siitä, että olitte mukana sotateillä ja kestitte ja kärsitte sotiemme ankarina vuoksi. Tarina alkaa vuodesta 1939. Silloin oli oikein lämmin kesä ja kaunis. Niin me tiedän siitä, että me on lukenut. Jörg Donner sanoi jo aikoinaan, että lukeminen kannattaa aina. Ota siitä kuule Martta oppia. Joo. Ihmiset olivat iloisia ja eiköhän me laiteta kuule oikein tuon miekan kerää, kun tänään on kunnianpäivä. Oli iloisia ja luottavaisia tulevaisuuteen. Suomen valtio oli itsenäisenä kansakuntana varsin nuori. Valitettavasti suurvaltojen laajentumispolitiikka nosti taivaalle sellaisia pilviä, että Suomeen rantautuessaan ne tulivat aiheuttamaan kärsimystä suomalaisille moneksi vuodeksi. Ja niissä kärsimyksissä oli mukana myös Suomen hevonen. Elettiin YH:n aikaa. Miehiä oli kutsuttu linnoitustöihin ja maanpuolustustahto oli korkea. Vaikka toisaalta jokainen toivoi mielessään, että sota ei syttyisi. Hetken aikaahan se siltä jo näyttikin. Mutta sitten, 30.11. syttyi talvisota. 105 kunnian päivää, jonka aikana käytiin Suomen kansan elonjäämistaistelua. Ja niissä rytinöissä oli kuule Martta mukana Suomen hevonenkin. Kaiken kaikkiaan sotaväellä oli käytössään vuosina 1939-1940 90 000 hevosta. Mitäs sanot Martta siitä? Näistä 90 000 13 000 ei koskaan palannut enää kotilaitumille. Jatkosodassa menetettiin, eikö Okki muuten aika komea Martta? Jatkosodassa menetettiin kaikkiaan 21 000 hevosta. Yksinomaan hevossairaaloiden potilasmäärä oli noin 71 000 hevosta. Mutta Suomen hevonen teki sen, mitä siltä pyydettiin. Ja paljon enemmän. Sodan lopputulos olisi varmasti ollut jotain ihan muuta. Mitä veikkaat, olisiko Martta tienannut jo sokurilla? Eikö no Anne? Kyllä. Kari Tapio lauloi aikoinaan, on täällä kansa, jonka kyynelistä aikaan saisi aika monta valtamerta. Siinä lauloi mies paikalleen. Sillä mittaamattomat ovat ne kyynelten määrät, jotka vuotivat, kun hevosia lähdettiin viemään talosta sotaväen palveluksi.
Mutta vielä katkerampia olivat kyyneleet, kun se oman tallin kasvatti ei koskaan palannut enää kotiin. Minä voisin kuule Martta kertoa sinulle tarinan siitä, miten kävi Lotta Tammalle. Sakari poika oli 16 vanha siinä vaiheessa, kun talvisota syttyi. Pahaksi onneksi hän oli joutunut sairaalaan. Siellä hänen aikanaan talosta vietiin Lotta Tamma rautatieasemalle ja luovutettiin puolustusvoimien käyttöön. Asemalla Lotan vastaanottanut vääpeli oli taputtanut Lotan lautasia ja sanonut, että siinä lähtee puuskatyttö maata puolustamaan. Niin lähtikin. Mutta kun Sakari aikanaan palautui sairaalasta, hän oli kovasti harmissaan siitä, että juuri hänen ajokkinsa oli luovutettu sotaan. Mutta Lotta oli iältään sopivin ja Sakarin ollessa sairaalassa se oli joutavin hevonen. Sakaria lohdutti kyllä kovasti tieto siitä, että Lotta tekee tärkeää maanpuolustustyötä. Talvisodan loppuvaiheella oikein kirkkaina kuulana pakkaspäivinä saattoi Sakari kuulla sodan äänet myös kotiin. Silloin hänet valtasi huoli siitä, miten Lotta pärjää. Onko Lotalla ruokaa? Pääseekö se koskaan lämpimään talviin? Onko edes lointa laittaa selän päälle lämmikkeeksi? Mitä jos Lotta haavoittuu tai Lotta kuolee? Hyviä kysymyksiä vailla vastauksia. Mutta talvisota loppui 13.3. Siitä hetkestä lähtien alkoi Sakari odottaa kuumeisesti Lotan kotipaluuta. Ja niinhän se vaan Lotta palautui kotiin. Toukokuun alkupäivinä tuli tieto, että Lotta olisi noudettavissa rautatieasemalta. Muuta ei tarvittu. Sillä hetkellä Sakari otti polkupyörän ja lähti kulkemaan rautatieasemalle 10 kilometrin matka. Innokkaasti kuin pojan vesseli konsa. Asemalle päästyään huomasi, että siellä oli pitkä puomi, jossa oli kotiutettavia hevosia odottamassa noutajansa, mutta Lottaa ei vain näkynyt. Tarkempi tutkiskelu kyllä paljasti karmean totuuden. Lotta oli puomissa. Voi hyvää luoja, mitä sinulle on tapahtunut. Sinä olet pelkkää luuta ja nahka. Toinen silmä oli Lotalta puhki ja toinen korva oli poikki. Sakari esitti paljon kysymyksiä ääneen, mutta vastauksena seisoi vain surkean näköinen Lotta Tamma puomissa. Sakari otti Lotan pään syliin ja silitti sen kaulaa ja takkuista harvaa. Lähetään kotiin. Mie hoidan sinut kyllä vielä kuntoon. Otti Lotan puomista, polkupyörän toiseen käteen ja lähdettiin kotimatkaan. Mennään kaikessa rauhassa, ei meillä ole mitään hätää. Matkalla oli vain puusilta, jonka he joutuivat ylittämään muutama kilometri asemalta päästyään. Tussin oli kavioiden kopset päässyt alkuun, kun Lotta säikä. Se riuhtaisi itsensä irti ja lähti hurjaan laukkaan. Normaalioloissa Sakari olisi kyllä katellut Lotan kaunista laukkaa, mutta nyt se säikä. Loukkaisiko Lotta itse? Yritti päästä polkupyörällä perässä, mutta mäkisessä maastossa ei edes väsyneelle Lotalle pärjännyt. Mutta jäljet hiekkatiellä kertoi, että kyllä Lotta osaa kotiin. 10 kilometriä onhan Lotta kulkenut sen matkan. No, Sakari ennätti myös kotio hetken päästä ja näki, että siellä se Lotta oli. Vapisevana ja märkänä tallin oven edessä. Sakari kävi hakemassa sisältä leipää ja alkoi murtamaan sitä Lotaa. Siltako sinulle kertoi, että tällä puolen on koti ja rauha? Jos sota on julmaa ihmiselle, on se myös hevoselle. Tästä eteenpäin me teemme vain rauhan työ. Ja niin pääsi Lotta omaan kotitaloon. Mitäs sanot Martta siitä? Onko meillä hieman helpompaa tänä päivänä?
elämää. Aivan varmasti on. Miten myös tuntuu, että sinä olet syönyt näiden kahville menijöiden sokerit nyt? Olet ilmeisesti sen ansainnut. Hyvä yleisö, tämä on Suomen hevonen. Kauneinta mitä me tiedät. Ja hyvästä luonnosta kertoo se, että 9 kertaa on Martta kuullut tämän tarinan harjoituksineen ja aina se jaksaa sitä kuunnella. Jääkärimarssin tahdissa lähdetään käymään kahvilla, syötään makkaraa jne.